0700 111 111. TV1000 toivottaa katsojille hyvää joulua. Kanavalta tulee joulupyhinä uusia huippuelokuvia joka ilta. Luvassa ovat muun muassa elokuva Evita. Useilla Oscareilla palkittu englantilainen potilas. Sekä Bean. Niiden lisäksi Placido Domingo vie katsojat tunnelmalliseen joulukonserttiin. TV1000 on joululahja koko perheelle. Soita 0800 111 000. Tilaa TV1000. So you want some lingerie for your wife? I don't want to come in here and look stupid. Too late. Et ole vainoharhainen. Mr. Zavitz may have passed sensitive materials to you. He ovat perässäsi. Uusi toimintatrilleri, Valtion vihollinen. Will Smith. Why are they after me? Gene Hackman. You have something they want! Elokuvateatterissa. Should have gotten our watch. Minulle kannattaa soittaa. Numeroni on 07 009 5526. Mäkihypyn maailmancup MTV3 kanavalla.